Kisim Voka, tervetuloa FC Interiin. Kiitos paljon. Sulla on pitkä Inter-historia, mutta kerro kaikista sun urasvaiheista jalkapallon parissa. Futista mä oon aloittanut tuolla Varissuon Nappuloilla, jonka jälkeen mä siirryn sitten Interiin. Pelannut iät ja ajat Interissä ihan A-junnuihin saakka ja sen jälkeen kokeilin vähän tuossa edustusjoukkueessa. Siitä ei avautunut ovet, jonka jälkeen mä oon lähtenyt vähän opiskelemaan. Ja sit mä oon pelannut tuolla Paraisilla Piffenis aika monta vuotta ja nyt oon takas täällä. Miten sä päädyit ihan ensimmäisen kerran Interiin? Ei mitään erityistä syytä. Aika moni ystävä meni. Silloin Inter oli ihan tuttu jokaiselle. Semmoinen vähän niin kuin poikien unelmajoukkue tuolla meidän kotikulmilla, niin se oli semmoinen, että kaikki halusi sinne ja sinne mentiin. Olet kunnostautunut myös futsalin saralla. Kerro vähän siitä. Joo, siitä on tultu pelattu nyt ja siellä onnistuu ihan hyvin. Se on vähän tämmöinen laji, että talvisin pelaa, vähän kuntouttaa siinä samalla omaa kuntoa ja pitää vähän tatsi yllä. Ei mitään, se lähti liikkeelle aika hyvin. Täällä pelattiin KF Kosovossa ykköstä, jonka jälkeen mä oon siirtynyt tuonne Someroon pelaa. Nyt toki, kun mä oon pelannut vähän korkeammalla futista, niin se on jäänyt sellaiseksi kakkoslajiksi niin sanotuksi, mutta nykyään se on mulle semmoinen, että kumpikin laji menee tasapainottaa vähän, että se on sopinut tähän mun elämään hyvin. Nyt teet paluun Interiin ja seuralla on toki odotuksia suhteesi, mutta mitkä on omat tavoitteesi tulevalle kaudelle Interissä? Ei mitään muuta kuin nousu. Ei yhtään mitään muuta. No kerro vielä lopuksi, että mitä sulle kuuluu jalkapalloelämän ulkopuolella? Tosi hyvää kuuluu, kiitos kysymästä. Ei mitään, mä oon töissä valtiolla. Nyt ihan hyvin kaikki rullaa. Tää on tosi hyvä lisä mun elämää, ei ole valittamista. Kiitos paljon haastattelusta ja tervetuloa takaisin Interiin. Kiitos paljon.